näkyvä. Yhtään karvoja jäljellä. Joo. Mä arvasin, että jos ne menee sinne, niin sinullehän ne menee. Joo, joo. Ja se koiran haukunta tuli ihan suoraan minua kohti. Joo. Helvetin tiu hakkaatu tosi sellainen kivi nousi tosi, niin mä tiedän varmaan sen, että ne ei lähtenyt tuosta. Sitten ne tulkii tosta. Joo. Tosta mä katsin, no sieltä ne tulee pysyket tuot pusikkoon. Mä näin ne tuolla aukossa.